Joo, yksi moka, mitä me teemme aika usein, mitä me havainnollisesti just nyt aika lailla, niin valaistus. Erityisesti mulle tulee mieleen se Heavy Bean jakso. Me laitan tuohon klipin. Tossa jaksossa me tavoittelin semmoista synkkä ja pimeää taustaa ja että minun kasvot erottuisi just. Me veisin ne lyhdyn ja koitin saada siihen tuikun syttyy, mutta se jotenkin sammui ja sitten aina jos se jäi palaamaan, niin se paloi tosi nihkeästi ja se ei tunnu sitä valoa, joten minun piti sitten keinotekoisesti saada vähän pimeämpi huone ja editoida jälkeenpäin, mutta ei se ollut niin nätti se lopputulos. Ja muutenkin minulla on tosi heikko valaistus tällä hetkellä. Minulla on lamppuja, niin kuin, mitä ne on, ne, mitä kierretään lamppuihin, mutta varjostimet tai heittimet puuttuu edelleen kokonaan. Ja me on kyllä ihan hyvä hinta siikin osunut silmiin, mutta sit ei ole vaan ollut varaa sijoittaa niihin. Joten valaistus on tällä hetkellä mitä on. Tässä videosta oli jo tämmönen läppä. Ensi videoon.